Hyvän ystäväni äiti oli minun yhteydessä ja kertoi seuraavaa. Hänen lapsenlapsensa, 13-vuotias tyttö, oli TAYSissa hoidossa. Ja siellä sairaanhoitaja olisi vienyt hänet joogaamaan. Tämä tyttö onneksi haluaisi sanoa, että hei, meillä ei kotona joogata. Hän soitti äidilleen ja äiti haki hänet joogan ajaksi pois sairaalasta. Miten tällaista voi tapahtua ilman, että kysytään vanhemmilta lupa tähän joogaamiseen? Mitä jooga on? Se tulee suoraan hindulaisuudesta ja buddhalaisuudesta. Hindulaiset joogagurut, joogit, sanovat, että ei ole olemassa kristillistä joogaa, ei ole olemassa minkäänlaista joogaa, joka ei ole heidän uskonnon harjoittamistaan. Kaikki jooga-asennot ovat suunniteltu niin, että siinä tapahtuu sana nimeltään yog, Y-O-G. Se tarkoittaa yhdistymistä. Eli niissä asennoissa joogava ihminen yhdistyy heidän 3 jumalaansa, epäjumaliin, Vishnu, Shiva ja Brahma. Eli näihin 3 hindujumalaan ihminen yhdistyy sielun ja ruumiin alueella siinä tilanteessa, kun hän joogaa. Suomessa joogataan maailman eniten, eli tämä joogabuumi on mennyt selkeästi, kirkkaasti läpi. Nyt sitä on meillä esikouluissa, kouluissa, terveydenhuollossa, liikunnassa, kaikessa mahdollisessa. Miettikää maailman eniten. Suomessa joogataan maailman eniten väkilukuun verrattuna. Me emme ymmärrä, että se on täysin pakanallinen tapa harjoittaa buddhalaista ja hindulaista rukousta. Monet, jotka ovat paljon jooganneet ja edenneet siinä pitkälle, kertovat, mitä vaaroja siitä todella on tullut ihmiselämään. Lääkärien mukaan kaikista vaarallisin asia on se, että ihminen vaipuu nirvanaan, eli suomeksi psykoosiin. Silloin kun lääkäristä katsottuna potilas on vaipunut psykoosiin, hänen on mahdotonta tai todella vaikeaa enää saada mitään yhteyttä. Hän on täysin omissa maailmoissaan. Hän ei ymmärrä syödä, juoda tai elää normaalielämää. Ja tämä nirvana on se korkein valaistumisen tila, minkä ihminen voi saavuttaa harrastamalla joogaa. Varoitan tästä joogasta kaikkia suomalaisia. Ottakaa selvää, mitä tämä todellakin on, mitä se joogien mielestä on, mitä joogan ammattilaiset, mitä he ajavat takaa. Se on todellakin hindulaisuutta, se on buddhalaisuutta ja siinä päätavoitteena on päästä nirvanaan, joka tarkoittaa psykoosia meidän kielellämme. Tällaista hoitomuotoa emme missään tapauksessa suosittele lapsille, nuorille tai edes aikuisille. Tästä pitää tiedottaa vanhempia, tästä pitää varoittaa ihmisiä, jotta he tietävät, mihin jooga vie lopulta, jos sinä saavutat sen päämäärän, eli nirvanan. Jumala on antanut meille terveen järjen ja hän on antanut meille viisauden ja hän on antanut meille tien, miten me löydämme totuuden. Ja se löytyy hänen pojastaan, Jeesuksesta, Kristuksesta.